No Eemi on siellä syömässä. Siellä on oma pikkupöytä. Mikä? Pikkulusikka. Laittapa pikkulusikka. Siivottu on. Siivottu on ja näin nikkästi. Mullahan tullut nyt sähköposti aika paljonkin tullut viestiä sitä, että on kyselty, että minkä takia tänne, niin tänne Pottukorja-kanavalle ei tullut niitä kalastusvideoita, niin ihmiset on, minä en ymmärrä millä systeemillä nyt ihmiset kahtoo, kun kaikki ei kato kaikki. Mutta se pitäisi vieläkin tässä vaiheessa joutuisi joka videolla pitää sanoa se, että se kalastuskanava on erikseen. Kun se on näin hiasta, se on hirmu viiveellä ihmiset älyvää se. Että pitäisi niinku kahdelle kanavalle pitää suolittua niitä kalastusvideoita, kun ennen kuin ruppee niinku tajuamaan. Että menkää sinne Pottukorja kalastaa kanavalle. Sieltä löytyy niitä videoita. Ei ole monen kuukauden. Joku kirjoitti mulle, että tässä on pitkä taako, että kun ei ole niin kuin tälle kanavalle tullut kalastusvideoita, niin ne on siellä Pottukorja kalastaa kanavalla ne videot. Sieltä ne löytyy. Moro! Moro! Minä tuun! Hyvä! No kuka se sieltä tuli? Kuka se sieltä tullut? Sieltähän se tuli, pikkuinen äiti murmeli. Pikku äiti murmeli tuli sieltä. Kenen kissa nyt vittu? Kissa oli siellä. Tämä on hyvä, että yksi on ärsyttävästä vehkeistä tänään. Itku hälyti. Koira elää päästä. Sieltä se kuuluu sitten, kun Halla männöö siellä, Halla-aho. Halla-aho pyörähti siellä ja meikä on täällä. Meikä on täällä tänään. Lalalalalalai. Kyllä. Mutta eikö tässä tämän kummasen. Ihmetellä ja vielä on pari päivää, niin sehän on maanantaikin sitten pyhää päivä, niin ei tarvitse vielä lähteä työn tuohon, kun saa olla kotona. Kotona olla ja yllyttää. Mutta katsotaan, että mitä sitä vielä tälle päivälle keksisi. Mitä sitä keksisi? Tänne YouTubehän ei pysty semmosia videoita, kun joku on kysynyt, että semmosia videoita pitäisi laittaa, niin eihän tänne pysty. Ei pysty laittamaan. Meinkä varmaan laittaisi, vaikka pystyisikin. Mutta jotkut on varmaan händy haluaisi vettä, niin händy vedellä, niin ei se nyt onnistu se händy homma. Jokuhan multa kyseli, että johonkin, mikä se on se tubettia, joka on ollut pikkuhosossa myynyt, mutta sitten se ei ollut oikeasti myynytkään niitä pikkuhosuja, niin joku kyseli mielipidettä, niin minäpä sanon, mikä minun mielipide on. Ihan vitun samaa. Minulle ihan vitun samaa. Mitä toiset tubettia tekee? Ei kiinnosta vittuakaan. Mutta ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin.